sarjakärki vastassa, niin meidän pitää ihan parhaimpaan pystyä, jos halutaan tänään 3 pistettä ottaa. Joo, sama, että kova vauhtinen peli varmasti tulostaa. Heillä on taitavia yksilöitä, että pitää olla valmiina ainakin puolustaa. I think the mood in team is good. Like, of course, like losing is not good for anyone, but we want to come back on the winning streak as soon as it's possible. And I think today we're gonna do everything for the win and come back on the winning streak. I saw their game yesterday. I just watched it because they play with Ukurit, so I know that Ukurit beat them. And I think they're playing well in the D zone, and they got good goalies and good defensive plays. So we have to destroy their game and play it simple, play with the puck in the offensive zone and try to hit the net and always had some traffic in front of the net, and there are the goals coming. Yeah, and I like it here, but like I need to accept my role, and it's probably different than back at home. So yeah, I'm trying to feel more comfortable in the D zone and with the skating all around, because it's a hard skating league. So yeah, I'm doing good here. No, odotukset on tietenkin kovat, kun on kärkijoukkue vastassa ja varmaan niin kuin liigan parhaiten puolustava joukkue vastassa. Se tuo oma haasteensa siihen pelaamiseen, ja varmaan eilisen pelin jäljiltä on aika latautuneessa tilassa illalla ja kyllä tulee kova haaste meille, mutta halutaan vastata taas siihen. Kyllä tärkeintä on, että me pysytään koko ajan niin kuin joukkueena ja valmennusryhmänäkin tilanteen päällä. Et meillä on kausi jaettu jaksoihin ja me mennään niiden jaksojen mukaan, että se saattaa mennä vähän eri rytmillä kuin sitten niin kuin tietynlaisen runkosarja näyttää ehkä ulospäin, mutta meillä on tärkeää, että me tosiaan ollaan niin kuin tilanteen päällä ja meillä on aina painopisteet tietyillä jaksoilla, mitä me halutaan kehittää. Ja tällä viikolla on tietenkin alkoi nyt uusi jakso ja se kestää tuolla tulevat 5 peliä ja hyviä mittareita Tepsi ja Lukko tällä viikolla ja niin se pitää ollakin, että parhaita vastaan pitää pystyä kilpailemaan ja kehittämään omaa peliä, ja se kertoo meille taas, missä mennään ja sitä kautta niin tiedetään taas sitten seuraavat askeleet, että mitä halutaan tehdä.